Kato mikä mulla on. Kankiala. Eli mä oon Petra Väisänen ja mä toimin projektipäällikkönä Fortumin vesivoimalaitoksilla. Projektipäällikkönä mä oon mukana projektin alusta loppuun asti, projektin määrittämisestä ja hankinnoista lähtien siihen, että se toteutetaan työmaalla ja lopussa sitten vielä käyttöönotossa olen mukana. Tällaisen ison projektin hankinnat ja suunnittelu kestää ensin sen pari vuotta, jonka jälkeen työmaavaihe on ehkä sellaisen puoli vuotta, riippuen siitä kunnostuksen laajuudesta. Mä oon ihan lapsesta asti suosinut matikkaa ja tein mielelläni ylimääräisiäkin tehtäviä sen takia, että se oli mulle niin kuin antoisa saada ratkoa tehtäviä ja sen jälkeen siihen on ollut niin kuin helppo syventyäkin, koska se on kokenut omakseen. Sehän on aina taustalla kyllä insinöörityössä, vaikka ei välillä tunnu siltä, niin kyllä siellä pitää olla se niin kuin vahva laskenta ja ymmärtäminen taustalla siinä työssä. Mä oon Keltämäen Aleksi, käynnissä Petäjänä Iijoen vesivoimalaitos. Me ollaan nyt Maalismaan voimalaitoksella, tämä on toinen voimalaitos Iijoella. Mehän työskennellään Iijoen vesivoimalaitoksella, jota on yhteensä 5 kappaletta. Meidän duunihan on, että meidän pitäisi pitää nuo laitokset koko ajan käynnissä ja toimintavarmoina, että siinähän kuuluu kunnonvalvontaa, ennakkohuoltoja, häiriökorjauksia, ympäristötarkkailutöitä ja paljon muitakin tarkkailutöitä. Että käynnissä tuossa on tosi laajasti työtehtäviä. Ja se sähköpuoli alkoi tulla siinä, kun alettiin sitä uravalintaa miettimään, niin se oli niin kaikista semmoinen kiinnostavia ja mielenkiintoisia. Ja nyt kun siinä sai aina käsillä kuitenkin touhuta ja tehdä, niin tuntui siltä oikealta alalta. Tällä hetkellä mä tein töitä suurin piirtein puolet kotoa ja puolet on sitten toimistolla tai tuolla meidän voimalaitoksilla. Mä oon kokenut, että tämänhetkinen etätyömahdollisuus mahdollistaa erittäin hyvin perheen ja työn yhdistämisen ja myös niin kuin arjen järjestelyt. Eli on erittäin tyytyväinen tähän tämänhetkiseen tapaan tehdä töitä. Mä nautin paljon ulkoilusta. Juoksulenkillä käynti ja koiran kanssa ulkoilu on mulle tosi tärkeä vastapaino työnteolle ja arjen kaikille ruuduille ja muutenkin asettamalle rasitukselle. Se varmaan motivaattorina on se, että omassa työssä niin onnistuminen ja sitten se, että saa hyvin hommat hoidettua, niin se kyllä niin sit motivoi aina jatkaankin sitten uusia hommia. Kyllähän se luonto on tärkeä asia tietenkin, että varsinkin sitten vapaa-ajalla, kun tulee siellä pyörittyä, käytyä vaeltamassa ja pyöräilyä. Vähän milloin mitäkin, että luonnossa pyörittyä ja siinä sitten pääsee vähän tuulettua ja irtautuu vähän kaikesta muusta. Vesivoimalla on hyvin tärkeä tukeva rooli meidän sähköntuotannossa Suomessa. Tämä rooli ei ole minnekään häviämässä, vaikka meillä tulee hyvää uutta tuotantoa tuulivoiman ja aurinkovoiman myötä, niin vesivoima on ainut näistä, joka pystyy niin kuin toimimaan akkuna ja toimimaan silloin säätelyvoimana silloin, kun ei aurinko paista tai tuule. No, vesivoimaalahan on mielenkiintoinen ala ja se kokonaisuus, se koko prosessi, mitä se pitää sisällään ja mitä eri työtehtäviä siinä on, että se ei ole sitä yhtä saman alan työtehtävää, että siinä on paljon muuta hydraulikkaa, paineilmaa ynnä muuta tällaista. Ja sitten sitä vähän niin kuin tätä prosessia oppii koko ajan enemmän ja enemmän sitten tuossa työohella. Tekniikalta vesivoima on hyvin konkreettista ja kokonaisuudeltaan helposti niin kuin käsitettävää. Samalla siinä on hyvin kiehtovaa, kun puhutaan isoista voimista ja isoista laitoksista, niin sä melkein niin kuin tunnet, miten se veden voima siellä koneessa ja sen pyörivän akselin kautta niin kuin muuttuu energiaksi, että sä niin kuin sen näkee paikan päällä.